joo, että... Mene toimeksi. Mene. Jos joo, yksi sanoo toista ja toinen sanoo toista, niin on teillä nyt jumalalta kumma systeemi. Ja näin on Wilhelmina matkassa ja sitten... Kuusi kierrosta, 12 kilometriä. Aja. Hyvää matkaa. Viisi kierrosta jäljellä. Viisi kärjessä, Wilhelmina. Saadaan. No nyt tullaan sieltä lujaa kirjaa. Hyvä, hyvä. Kiripisteet. 6-7 viivi ja jesku. No niin. Tule, tule, tule. Viivi, 6-5, 6-7. Yhdeksän, 20, 78. Kolme kirja ja ne ilmoitetaan kellon soitolla. Aja, turvallista matkaa, hyvää kisaa. Joka on vetänyt tosi paljon tätä kisaa, tulee maaliin karussa. Hyvä Veera Mäkelä, saat nyt olla Helsinki, Helsingin voittaa korttelin. Kakkonen, Laura Vainentää, ottaa kolmustilan tässä. Sitten 89, 76, 87. Onneksi olkoon. Odota.